taivaallista huomenta. Oota vähän, pitää laittaa hanska käteen. Vähän kylmempi. Siis mun piti aloittaa tää video silleen, että taivaallista huomenta. Ja sit mun piti heti siihen perään sanoa, taivaalliseksi aamupainoksi ilmoitetaan 121,4 kiloa. Ja nyt lähdetään hurjana viipottaan tästä aamulenkille. Tein jopa sillä tavalla poikkeuksellisen ratkaisun, että heräsin aika nälkäiseen tunnelmaan, niin otin proteiinijuoman heti tässä niin kuin ennen lähtöä ja sitten sekoitin sen vielä Lirauksen kahvia siihen, että ei tarvii tyystin kofeiinittomana taapertaa täällä maailmalla. Ajattelin ehkä mennä sieltä kiellettyä reittiä. Mä haluaisin päästä. Mut onkohan siellä jo niin pahat tilanteet, että ihmiset on siellä hereillä ja töihin lähdössä, niin kyllä se silloin on vähän sitä, että ehkä kannattaisi. Ensin suljettiin tosta toi ensimmäinen reitti. Se on nyt muurattu umpeen kaikenlaisilla rakennustyömaakoneilla. Ja sitten lopulta käännettiin toi toinenkin reitti silleen, että unohda se, tänne ei ole tulemista. Se oli vaan mun mielestä niin kiva reitti. Silloin syksyllähän sieltä mentiin, kun laihdutusprojektit aloitettiin ja jotenkin tekis vaan mieli uhmata niin maan saatanasti. Mut ei, tuolta tulee jo autoja. Mikä tää sen tarkoittaa sitä, että my fate is sealed. Vitsin auto, miksi olet niin hidas auto vielä kaiken lisäksi? Harmi, ettei oo HD. Multa tippuu nyt tällä hetkellä runollisesti kummastakin silmästä yksi kyynel vastatuulessa. Niin kun ei oo HD, niin ei pysty toisintamaan teille sitä tunnelmallista efektiä, jonka se luo. Mut joo, pitää yrittää muistaa, että painolukemista riippumatta, niin kyllä se rasva siellä alla palaa. Mun proteiinijuomani on siis 1,5 desilitraa heraa, 1 desilitra oatfuelia ja 4 desilitraa maitoa. Sitten on pienempiä proteiinijuomia 2 päivässä ja noita edellä mainittuja isoja 3 päivässä. Ja kai sen kalorimäärän pitäisi sitten olla about ok. En tiedä, heräsin kyllä tänäänkin aika nälkäisenä. Mutta siinä on vaan se, että kyllä mä aika paljon eilen liikuinkin. Ei pitäisi ehkä tehdä sitä sen vaakalukeman takia, vaan yleiskunnan takia. Ja kyllähän tässä tuntuukin, että askel on ruvennut kevenemään. Ja sain cross trainer -laitteessa, mikä on siis 2 semmoista, mihin sä astut. Se on vähän niinku hiihtämistä, mutta ei todellakaan. Siinä on kepit ja jalkasijat. Niin sillä mä sit vatkaan, niin alussa mä en saanut kuin 5 minuuttia. Ja nyt mä oon sitten, kun pitäis kai pitää niitä lepopäiviäkin, mutta mä en oo malttanut. Ja mua on ikuisesti askarruttanut se kysymys, kun salityypit sanoo, että lihasryhmien pitäis saada olla levossa. Niin miten sit varastotyöntekijät menee varastolle töihin ja ne joutuu olemaan joka päivä töissä ja silti ne saa niinku, silti ne niinku, niiden kehot pystyy sopeutumaan siihen työtahtiin, vaikka ei niillä ole lepoa. Niin sit mä aina mietin, että mikä se sali. No okei, siellä kyllä, salilla kyllä treenataan kohdistetummin eri lihasryhmiä, niin mut jos joku muuttomies mieti 8 tuntia päivässä ja sit se yhtäkkiä
sanoisikin, että mä en voi tulla huomenna töihin, kun mulla on nää ja nää lihasryhmät levossa, mutta en mä tiedä. Ehkä se voima on sitten erilaista voimaa, mitä työelämässä saa. Kato, kun mä nyt lähinnä vaan mietin sitä, että voinko mä tehdä joka päivä. Mun mielestä mä voin tehdä joka päivä cross-traineria, koska ne määrät on niin vähäiset, jotain muutamia minuutteja. Ja kyllä siinä itsensä hengästymään saa kuitenkin. Mä teen siis niitä näiden aamukävelyjen ohella. Aamukävelyt ovat noin 30 ja 35 minuuttisia. Ja sit mulla on pari minuuttia cross-traineria, yksi omena, noin 52 kilokaloria ja kaksi palaa Fazerina-merkistä suklaata, noin 50 kilokaloria. Ja sit siitä pitäisi tulla proteiinijuominen, omenineen, omenoineen, kaikkineen, niin semmonen setti, että miinuskaloreilla pitäisi olla. Mutta en sit tiedä, onko jopa niin, että liikunnan lisääminen ja sokerin vähentäminen riittäisi jo itsessään siihen laihtumiseen, mutta jos totta puhutaan, niin se pohtiminen on kyllä uuvuttavaa, se ainainen miettiminen, että mitä kaloria tänään pyöriteltäisiin. Mutta päivä kerrallaan. Mutta ehkä se johtuu siitä proteiinijuomasta, laced with caffeine. Että on nyt tosiaan kepeämpi aamuaskel, joten siitä voimme olla iloisia ainakin. Jos se tapahtuu ihan... Siis onkohan nyt enää olemassakaan semmoista aamua, että ei tuulisi. Että ei tuulisi. Ja kyllähän punnitus tapahtui vähän varhaisemmin kuin normaalisti, että tämmöstä kaikkea pitää mielessä, että joskus punnitus on tapahtunut aika myöhäänkin aamulla, jos on saanut nukutuksi, mutta yleensä nää tämmöset kuntoilu- ja laihdutuksen täyteiset päivät tuppaa jäämään sitä vähän vähemmille unille. Joskus 9:ltä nukkumaan ja sitten parilla heräämisellä tonne noin 3-4 asti, niin on se silti enemmän kuin 2 tuntia. Joten näillä sit mennään päivästä toiseen. Mä yritän edelleen suhtautua elämään kuin kurjana vitsinä mieluumminkin, niin sitten ei käy ahdistamaan niin paljon kaikki juonenkäänteet. Se on ollut se mun yksi selviytymiskeinoistani. Tässä menee jonkun yksinäisen eläimen jäljet tuossa maassa. Ja täällä on vähän tullut valkoisuuttakin maahan. Mutta lämpötilat on edelleen kuntoilijalle tosi mielekkäät. Elikkä täällä kelpaa kyllä kävellä. Mutta tästä vielä joku... mitähän mä uskaltaisin sanoa, vielä joku 10 astetta vähemmän, niin sit mä oisin ehkä fucked. Pitää katsoa, mitä se Foreca ennustelee siellä. Minkälaisia pakkaskävelyitä tässä tulee sitten harrastettua. Mutta tämmöstä. Mun ei pitänyt tehdä tätä joka aamu, mutta on se kuitenkin se kiistaton etu, että saan avata suuni edes kerran päivässä ja tuottaa ääniä, jotka jotkut mieltäisivät jopa kommunikaatioksi. Se on tietysti semmoinen kiistaton etu, että kyllä sillä, sellaiselle tielle lähtee ihan mielellään. Vielä 323 päivää tavoitepainoon, ellei tule plateau. Plateau! Koska sitten ei enää laihdu eikä... No pääasia, ettei kuitenkaan liho. Mä toivon, ettei menisi enää 121,6 kiloa. Jos on huomen sen yli, niin sit... harmittaa. No, mut katsotaan nyt. Ei mietitä liikaa niitä lukemia. Kyllähän mut niinku kävely onnistuu ja mä oon ihan vetriä vanhus, mutta
ei se silti ole kiva olla tämmönen tankkeri. Niin sen takia olisi ihan mukava nyt saada sitten painoa alaspäin. Vähän niinku... No, en mä tiedä, mulla on vaan näitä kuluneita mantroja ja... muita tässä... Onpa liukasta. Muita tässä sanottavana, niin taidaan alkaa nyt pelaa kännykkää. Aamupelit, kiltasodat meneillään. Niin totta niin. Näin me toivottavasti taas huomenna. Ois kiva jos ois, siis ei tuu huomennakaan ole alle 121 kiloa, mutta oisko vähän siistii jos ois vaikka 121,3, niin se ois kova. Mutta hei, kiitos että kattelitte täällä tämmösiin valonhohtoisiin tunnelmiin ja palataan taas huomenna toivottavasti asiaan. Moikka!